Saaran vuosien tilinpäätöksenä voi todeta, että Suomi oli Neuvostoliiton läntisistä naapurimaista ainoa, joka toisen maailmansodan jälkeisessä tilanteessa säilytti itsenäisyytensä ja perinteisen yhteiskuntajärjestelmänsä. Tältä pohjalta Suomi saattoi suhteellisen lyhyessä ajassa liittyä Länsi-Euroopan taloudelliseen yhteistyöhön ja siten päästä osalliseksi markkinatalousmaiden talouskasvusta. Tästä saamme mielestäni kiittää ennen muuta kolmea tekijää. Ensimmäinen on puolustustahto. Suomalaiset taistelivat menestyksellisesti ja torjuivat miehityksen. Suomi oli ainoa toiseen maailmansotaan osallistuneista maista, Englantia ja Neuvostoliittoa lukuun ottamatta, jota ei miehitetty. Toiseksi demokratia. Toisen maailmansodan jälkeisessä vaikeassa tilanteessa suomalainen demokratia osoitti elinvoimansa torjumalla kommunistien valtapyrkimykset. Ja kolmanneksi realismi. Suomi sopeutui realistisesti toisen maailmansodan seurauksena syntyneeseen valtapoliittiseen tilanteeseen. Sopeutuminen merkitsi myös sitä, että Suomi suoritti valtavan urakan asuttamalla karjalaiset ja maksamalla raskaat sotakorvaukset. Kaikki tämä oli osa itsenäisyyden puolustamista.